Se oli muuten todella lähellä. Mutta... Täytyy mitä? Mitä syömistä? Ei. Vaan! Ennen syömistä. Nyt se on haasteen aika. Ei! Nyt pitää makaa poikki. Sitten mentiin taas. Moi! Mihinkäs me ollaan Markku matkalla? Seurataanko me vaan perässä? Seurataan perässä. Okei. Kyllä tää paikka on pitkä. Oikein tuntuu, koko lantia on ihan tulessa. Oho. Ui! Oi kun tuntuu hyvältä. Niin rentaa. Ai että. Tuota kisa. Vitusti. Aika on kiitoita, joka pitää hypätä aina vaan pidemmän ja pidemmän matkan päässä olevalle paikalle. Tämä hoida. Hei, haluatko me lentävä? Meidän pitäisi siitä tuota patjaa tuolta vähän tonne päin. Stop. Yksi. No niin Jesse. Ootko nyt kuunnellut ohjeet tarkasti? Tonne hyppy. Tää tulee. Antaa mennä vaan. Eikä tässä ole ihan helppoa. Tän jälkeen tää tulee menee nopeasti vaikeammin. Oho, kauheat paineet. Menihän se. Kaikki pääsee katsotaan läpi, mutta sitten peli vaikeutuu aika paljon. Hyvä. Vielä enemmän. Aha. No niin Jesse, ei muuta kuin mennä. Ja täältä tullaan. Tyylinen tässä on täysin vapaa. Ainoa sääntö on, että se, joka ekana ei pääse hyppäämään patjanläisty, häviää. Mua vähän pelottaa oikeesti niin tehdä se pitkä, koska sitten sen ei pääse, niin se on niin paljon vauhtia eteenpäin, mä en tiedä mitä siinä käy. Siinä voi kyllä vähän sattua. Mä en suunnitellut tätä ehkä ihan loppuun asti. Tästä on kyllä vaikea. Meneekö tää? Kyllä. Ai, eka joka ei lämpännyt. Ai. Voi olla, että Markku on seuraavalla tasolla tippunut. Okei, me tarvitaan taas vähän apua. Vielä vähän. Katso. Hyvä. No niin. Siinä on yli 2,5 markkua. Se on pitkä. Tässä on oikeesti varmaan 5 metriä. Nyt kyllä jännittää oikeesti. Mä niin toivon, että Markku tulee. Mitään. Ei peila. Keskityn kohta. Oho!